Tästä vaan kaikille ja tarkoitan tänne uutta videota. Tässä videossa mä kerron FIFA 22. Ja tänään me tullaan avaamaan paketti. Tai oikeastaan mä avasin se eilen. Ja sen takia mä joudun hyvästelmään Johan Cruyffin. Eli toi otsikko on sitten hyvästi Cruyff ja se on täysin totta. Nimittäin mä eilen striimissä päkkäsin siitä Valioliiga Player Pickistä semmosen kovan kortin, joka sit pakotti mut, koska se oli niin hullu kortti, niin se pakotti mut ottamaan sen Cruyffin pois. Mä tuun varmaan pelaamaan Cruyffilla sen 9 matsia, että sit sillä on 1000 peliä täynnä. Mä en vielä kerro, mikä se hullu player pickistä saatu pelaaja on, ja sit mä näytän sen seuraavassa klipissä, mikä se on, mutta se on hullu, ja se maksoo aika paljon, jos miettii kuitenkin, että hinnat on nyt hyvin paljon tippunut. Hyvin paljon tippunut tämän futisin aikaan. Musta tuntuu, että mulla ei oikein mitään muuta tässä alkuun selitettävää. Selitän vasta sen jälkeen, kun mä oon näyttänyt, kuka se hullu pelaaja, kenen mä sain. Joten joo, seuraavaksi näette, mikä hullu pelaaja mä sain siitä Valioliiga Player Pickistä. Epsifter, me myös avattiin Monsterilla, mutta se ei nyt oikein. Se toimi kyllä ihan okosti. Avataan tää mun puhelimella. Joo, puhelinpaketti. Ja noin. Katsotaan, mitä tuossa oikein tulee. No Grealish on ihan hyvä. Se on ihan hyvä kyllä, mutta mä en tiedä meneekö se mun tiimiin. Se on ihan hyvä, joo. Siis kyllä. Yes. Mä käyn kattomaan ihan nopeeton hinnan. Onhan toi. Mä katson, että voiko toi mennä mun tiimiin. Joo, on toi kyllä kova. Herra jästäs, mä vaan katsoin tota hintaa. On. Mut mitä toi mennä mun tiimiin? Mä en tiedä. Grealishin toi shapeshifters-kortti. Ja tästä yhdestä kortista, joka on kattonut vaan mun videoita eikä mun striimejä, niin te ette tiennyt tästä kortista, mutta tosiaan mä myös päkkäsin yhdestä tämmöisestä playerpickistä, tommoista valioliiga playerpickistä just, niin Tim Cahillin, joka meni sitten Lucas Paquetan tilalle, joka myös auttoi tän Grealishin hankkimisen. Ja siis mä en oo täällä vielä kertaakaan pelannut, mä voisin tänään pelata sillä, tai jotain, mä en tiedä, että mä tänään pelaamaan vielä. Tällä Grealishillä. Mutta mä en myöskään kertoo tästä Cahillistä mitään mielipidettä, mutta kuten huomaatte, niin 20 matsia pelattuna ja toi tarkoittaa, että mä ensimmäistä 10 matsia mä pelasin Food Championsissa vielä Lucas Paquetalla, mutta mä päkkäsin tän sitten Bitstreamissa ja avasin tän sitten, tai käytän tän sitten tiimiin, ja tää on oikeastaan paras tätä tiimiä, koska ilman sitä, niin ei myös mitenkään saa tätä Grealishia toimimaan täällä, ja joo, eli mä joku, koska tosiaan Cruyffilla on tällä hetkellä 991 peliä täynnä, joka tarkoittaa sitä, että vielä 9 peliä pitäisi pelata, että sillä olisi 1000 peliä täynnä. Mun on pakko tehdä silleen, että mä subaan tämän joka kerta peliin, joskin vaiheessa, vaikka puoliajan lopussa tai jotain, ja sitten pelutan tätä, että sit sillä on 1000 peliä täynnä, koska se olisi ihan sairaan nättiä. Ja tätä mä en tuu pistämään siis minnekään SPC, mun on semmonen side tässä kuitenkin, että pakko tää jättää tänne, koska 991 peliä, mä muistaisin, että mä kävin joskus tarkistamassa, että viime FIFAssa mä en tollakaan pelon milläkään ikonilla näin paljon pelejä. Hauskana faktana, mä pelasin viime FIFAssa eniten pelaajalla, niin Jari Litvasen Primella. Mä pelasin sillä yhteensä 800 peliä. Kyllä, mä voin joskus tehdä siitäkin vaan videon. Tai 191. Monet oli kommentoinut siitä, että hanki joku uusi, että miksi sulla on vieläkin, mä tein esimerkiksi TikTokin, ja sieltä kommentoi, että miksi sulla on vieläkin Mid Cruyff, Rank 5 merch, jotain tämmöstä. Ja se oli mun mielestä vaan hauskaa, ei mä sinänsä kiinnosta, koska tää on oikeesti hyvä kortti. Vähän jo outdated kortti alkoi olemaan, mutta ei sillekään niinku huono ole, koska tupla viidentähän on aika tärkeä kuitenkin, mutta kyllä mä voin kuitenkin sen sanoa, että eihän tää Cruyff mikään parhaimmat päästä ollut, jos vertailla näitä. Niin kyllähän siis Grealish voittaa kaikessa helposti, mutta se pointti on vaan se, että eihän Cruyff ollut huono, ei todellakaan niin kuin viimeisiin pelejä asti. Että kyllähän tää toimi loistavasti. Ja Grealish, mikä chemstyle tällä olisi hyvä, koska tää tosiaan pelaa STtä ingame. Mä voin näyttää sen custom taktikset, että kaikki ymmärtää, missä päin se pelailee, mikä formaatio, niin tässä näkyy, eli tosiaan se pelaa. Grealish pelaa Ronaldon kanssa STtä, Rodrigo El Sharvin laidoissa, eli mikä olisi paras tuolle Grealishille, jos pelaa STtä in-game? Niin mä itse sanoisin, että se olisi paras, olisi varmaan joku, joka parantaisi joku 3 statsia, niinku pacea, ehkä shootingia ja mennätkaas. Chemstyle, okei. Okay. Ei
Ups, mun ei pitänyt painaa tota. Mä painoin jotenkin vaikka X:ää. No joo, okei, ihan sama. Et sinänsä kyllä jo Hunter voisi toimia, mut sit sama aikaa kyllähän esimerkiksi tota... Enginekin voisi toimia. Et mitä mieltä te ootte? Kommentoikaa alas, mikä on paras gamestyle Grealishille. Et oisko se Engine, oisko se Hunter, oisko se Half, oisko se... Katalyst, en mä tiedä. Muistakaa, tää voi olla tosiaan ST-tä in-game. Tai Finisher, tai jotakin tämmöstä. Kommentoikaa alas, mä haluun tietää, mikä teidän mielestä olisi paras. Totta kai mä voisin katsoa Footwinista, mikä olisi paras, mutta parempi kysyä teiltä, mä uskon teihin. Mutta tää kortti on kyllä tosi hullu. Mä haluaisin tänään pelata sillä, mutta mä veikkaan, että tää video on aika pitkä jo. Mä tykkään aika paljon selitellä näissä videoissa, mutta tota... Tää on vähän tämmönen tiimin tarkistusvideo. Tästä tulee varmaan oma videosta ehkä huomenna, tai ylihuomenna. Mulla on aivan liikaa tätä videoita, tää futissia aikaa, kun tulee niin paljon promojuttuja ja nämmösiä. Ja tota... Mitä mieltä mun tiimistä, esimerkiksi vaikka täällä on uusia kortteja kuitenkin on tullut, Cordobakin on aika uusi kortti, Cahillkin on uusi kortti. Mä voin kertoa mielipiteen näistä kolmesta uudesta. Mun on pakko sanoa, että Van der Sar, ai että se on kova maalivahti, siis kun se on varmaan täydellisin maalivahti, koska totta kai jokainen maalivahti tekee virheitä Fifassa, se on pakko. Mutta tää tekee hyvin minimaalisesti niitä virheitä, hyvin vähän niitä virheitä, ja tää on oikeesti hullu kortti, mä tykkään tästä tosi paljon. Yksi mun lempparin maalivahti. Varmaan lempparin maalivahti. Ja sitten Cordobasta mä en oikein osannut mitään semmoista hirveän erikoista mielipidettä, kun en mä oikein kiinnittää huomiota. On tää kai ihan hyvä. En oo niin paljon kattonut, kun yleensä mä kiinnitän vaan niinku totta kai tehoihin ja näin. Mut Van der Sar mä huomaan, että se on hullu. Ja tota... mitä on täällä muuta? No mun on pakko näyttää tää, kattokas. 90 pelissä 83 maalia ja 54 assistia. Joka tarkoittaa goals and assist yhteensä on 137. 137, jos laskin oikein. Mä en sata, joo, laskin. No, kai mä taisin laskin oikein. 137 taitaa olla. Toppari pelaa in-game, se on aivan hullu toppari. Että, no tähän, siis mä, mulla on ehdotettu esimerkiksi, niinku tänään voi nyt tulla kuka vaan mistä tahansa liikasta. Ihan sama, onko se huono, niinku huonosta liikasta. Niin tänään voi tulla kuka vaan, vaikka Bailey. Baileyhän ehdotettiin mulle, ja sehän on parempi kortti kuin toi. Mut kun mulle fodderia nyt tällä hetkellä tehdä sitä Baileyä. Mut se olisi varmaan seuraava upgrade, musta tuntuu. Mut kun Baileyhän ei... Se pitäisi pelottaa ST:nä ja se ei pelas ST:llä silloin. Mutta no joo, en tiedä. En tiedä, että olisiko teidän mielestä Bailey hyvä. Kommentoikaa sekin myös alas. Mun mielestä kyllä voisi olla ihan hyvä upgrade. Nyt se tosiaan voi tulla ihan mistä tahansa liikasta joku RV. Joten joo, jos teillä on jotakin ideoita tohon Rodrikon tilalle, niin kertokaa ihmeessä. Muitakin kuin se Bailey. Mutta, mä en tiedä, oliko tässä videossa mitään muuta. Tää on aika tämmönen perinteinen selittelyvideo. Ja näytin sen pakettiin, minkä mä sain sieltä Grealishin. Joten musta tuntuu, että mä voisin jopa lopettaa tämän video nyt tähän. Eli kommentoikaa alas, mikä gamestyle Grealishille, mikä gamestyle ehkä Cahillille ja mikä Rodrigon tilalle. Kommentoikaa ne alas. Mutta joo, mä lopetan tämän video nyt tähän. Eli kiitos, kun katsoit tämän videon. Muistakaa paitsi tykkää sitä, tätä kommentoida. Ei muuta, nää seuraavan videon parissa. Moikka, moi!